Klassikkojen klassikko voileipäkakku valmistuu tänään ja yleisön toiveesta tehdään se kokonaan gluteenittomana. Aloitetaan täytteistä. Mulla on täällä kaksi lasikulhoa. Ensimmäisessä on reilu 200 grammaa savustettua lohta. Mä oon muustanut tätä lusikalla pienemmäksi ja täällä on vähän sitruunamehua ja laitetaan tänne nyt ruohosipulilla maustettua tuorejuustoa niin sanotusti sidosaineeksi. Hyvä sekoitus ja ensimmäinen täyte on valmis. Toiseen täytteeseen tulee kylmäsavustettua kirjelohta. Leikkasin vain pieniksi kuutioiksi, pieniä kapriksia. Niitä en leikannut sen enempää, ne on mun mielestä kivoja, kun ne vähän poksahtelee sit suussa. Ja sit mä laitoin tänne aurinkokuivatulla tomaatilla maustettua tuorejuustoa. Mä valitsin tähän kaksi eri gluteenitonta leipää. Ensimmäinen on tämmönen limppu, missä on kivaa aromaattisuutta tuomaan meidän voileipäkakkuun. Mutta terveysihmisenä halusin myöskin kuitua tähän, joten toinen leipä on tämmöinen erittäin kuitupitoinen. Sitten alkaa voileipäkakun kasaus. Kakku on ollut nyt yön yli jääkaapissa. Seuraavaksi on kuorrutteen vuoro. Mulla on täällä tuore juustoa, yksi purkki, puoli desiä turkkijogurttia ja pikkasen piparjuuritahnaa. Nyt ei muuta kuin kuorrute pintaan ja sen jälkeen kylmäsavulohta ja yrttejä koristeeksi. Heippa!